No niin. Oon menossa kauppaan ostaa vähän ES. Kello jotain 2 yöllä. Tai sit, ei kun se onkin 8. Katoin väärin. Mä oon vasta täällä Tammirannan suoralla menossa ostaa vähän ES. Ai niin mä sanoin sen jo, sori. No, mä menen. Voi vittu. Voi vittu. Missä vitussa mun rahat on? Missä mun rahat? Voi vittu. No, tää jäis tähän. En mä sittenkään tuu. Mikä helvetti toi pilkku tuolla? Voi vittu. ES. Energy drink. Voi vittu, jes. No, juomassa. Hyvä.